Olen Jarkko Saarimäki, Traficomin pääjohtaja, uimamaisteri ja valtionhallinnon Indiana Jones. Olen ollut jo taaperojasta lähtien. 90-luvulla tein näyttelijän hommia ja lauloin taustoja David Hasselhoffin bändissä. Deepfake eli syvä väärennös viittaa teknologioihin, joilla esimerkiksi todellisista ihmisistä on mahdollista luoda tekoälyn avulla virtuaalinen kopio. Tämä näköishahmo, eli AI-avatar, voidaan laittaa sanomaan ja tekemään asioita, joita ihminen ei ole todellisuudessa koskaan tehnyt. Deepfake-sisältöjä on ollut netissä jo vuosia, mutta kyse ei ole vain pilailuvideoista. Deepfakeja voivat käyttää esimerkiksi rikolliset erilaisissa huijauksissa. Niitä voidaan käyttää häirinnän välineenä tai disinformaation levittämisessä. Deepfake-videon tekeminen on huolestuttavan helppoa ja nopeaa. Parikymmentä sekuntia kuvaa ja ääntä riittää jo varsin uskottavaan huijaukseen. Uusimmat teknologiat mahdollistavat jo reaaliaikaisen väärentämisen. Videopuhelussa kanssasi keskusteleva hahmo ei siis välttämättä ole todellinen. Deepfakeit kehittyvät koko ajan uskottavammiksi, mutta ainakin vielä niissä on piirteitä, joita voi oppia tunnistamaan. Tärkeintä on aina tarkastella kokonaisuutta. Varjojen paikka suhteessa auringonvalon suuntaan tai heijastukset ikkunoissa tai silmälaseissa ovat usein virheellisiä syväväärännöksissä. Tekoälykuvissa ja videoissa näkyvän henkilön kasvot on usein vaihdettu. Siksi kannattaa kiinnittää huomiota esimerkiksi silmien liikkeisiin tai kasvojen eleettömyyteen ja epätavalliseen sileyteen. Lisäksi liikkeet ja kuvissa näkymät sumentumat voivat paljastaa syväväärännöksen. Puheluissa ääneväärännyksen tunnistamiseksi voi henkilöltä kysyä jotain, jonka vain kyseinen henkilö tietäisi. Väärennetyn äänen voi myös tunnistaa oudosta sanavalinnoista tai siitä, ettei puhetyyli ole henkilölle ominainen. On hyvä muistaa lähdekritiikki ja tiedostaa, että kaikille viestinnälle on aina tarkoitus, tarve ja syy. Pystytkö arvaamaan seuraavista videoista, kumpi on oikea ja kumpi deepfake? Olen työskennellyt virkamiehenä pitkään. Uhkiin vastaaminen edellyttää valmiutta toimia entistä nopeammin. Eli Suomen valtiohan käyttää tällä hetkellä noin 1,1-1,2 miljardia euroa ihmisten ja tavaroiden liikkumisen tukemiseen. Arvasit oikein. Tämä deepfake-video on paljasti tekoälyllä tuotetun puheen monotonisuus. Täytyy kuitenkin huomioida, että erilaiset ohjelmistot kehittyvät koko ajan paremmiksi. Kaikki verkkoon postaamasi sisältö luo digitaalista jalanjälkeä. Oletko koskaan miettinyt, mitä tietoja olet itsestäsi tai vaikkapa lapsistasi jättänyt saataville internettiin? Tätä tietoa voidaan hyödyntää identiteettivarkauksissa tai materiaalia voidaan hyödyntää kiusaamisessa tai häirinnässä. Selaillessa mieli on usein muualla, mutta huijarit eivät lepää. Ole siis valppaana ja suhtaudu kriittisesti netissä vastaan tulevaan sisältöön. Oscaria ei ole tullut, mutta kädenjälkeni ja nimikirjoitukseni on ikuistettu virkamiesten Walk of Fame kunniakadulle, sinne Rauman matkahuollon pihalle. Maailma muuttuu ja niin myös uhatkin. Tämän deepfake minun tekemiseen tarvittiin meikäläisestä vain lyhyet ääni- ja videonäytteet. Tekoäly hoiti loput, ollaan tarkkoina.